Yes. And oh, follow that car. Follow that car. Follow. Good. Uh-huh. Go, go. Tos noin me ei tee sun ralliamme. Ei tule jotain hemokeissi, niin sit me ollaan ihan hyvissä. Go, go, go. Go, go. Pidä kiinni nyt, ettei joku ajaa perseeseen. Älä mene nyt mihinkään. Koittiks tää äijä päästä itse kuskista? More power. Mitäs nyt meille käydä tää moottorivaurio? Siis voi... Hello! Mitä? Broidi, mitä? Yes, yes. More power. Do you know where this building is? Okay.